Katsastusinsinööri löysi Kiasta vikoja ja pitäisi Nenny laittaa kuntoon. Molemmat raidetangon päät on väljät. Ja sitten toinen takatukivarre ja ulompi pusli. Otin tähän hallin. Tuossa olisi nosturikin, mutta kun sitä ei ole, tai nostin, mutta kun sitä ei ole vielä pultattu lattia, niin eihän sitä voi käyttää. Mulla on tässä semmoinen homma, kun tuolla on tuo jakotukki tuolla seinän sisässä, niin pitäisi tuonne lattiapiiriin laittaa lämmin, toi pakkasneste. Kerkesin jo ostaakin sen ja sitten lämpö tähän lattiaan. Lämpö lattiaan ja näkisi ne putket tuolla lämpökameralla, sitten ei uskalla pultata noita porailla reikiä sinne lattia, ettei mene putkeen. Täytyy vähän aikaa antaa se ehkä sulailla. No kyllä mä nyt tuosta renkaa voi irrottaa, hakea tunkia. Nostaa tuon keulan ilmaa. Raidetangon päätä ei ole niin kuin normaalisti, niin nehän ei ole kovinkaan hankala vaihtaa, mutta se takaa alatukivarren pusla, ne puslat yleensä on vähän ikävämpi. Siinähän se olisi nyt rengas irrotettuna ja rengas irrotettuna. Sitten täytyisi vaan vähän putsata tuota raidetankoa ja tuota kierreosuutta ja mutteriosuutta ja panna merkki siihen, missä se nyt tällä hetkellä on. Ja sitten vaan irti tuosta toi. Oho. Siinä mennä. Tosta mä ei täällä näe juuri mitään, kyllä. Putsaan jopa merkin tuohon ja lasken kierrokset sitten. Otan tuon raidetangon pään pois. Kuulostaa tässä itsestäkin ihan helpolta, mutta ei ne aina kuitenkaan. Kyllä niissä saattaa silti aina tuhuraa tuo aikaa. Joo, mä ihan pikkusen löysäsin lukitusmutteria ihan varttikierrokseen. Ja tossa on toi prikka kun sokka, niin se pitää nypätä pois. Elikkä tommonen. Ja nythän me päässään jo sitten aukaisee tuo mutteri tuosta. Ja toi sitten pitäisi tuosta lähteä kohtuu helposti kääntymään auki toi raidetangon pää ja siihen uusi. Siinä mä yleensä lasken kierrokset, montako kierrosta mä sitä aukasen. Ja uusi osa on tuossa tässä näin. Eli tämähän on näin. Tässä kannattaa mallata aina, että tulee hetkinen. Tämä onkin toisen puolen, kun nämä on. Otin vahingossa väärän puolen. Tähän molemmille puolen vaihtuu. Niin, sekata, että nämä oikeat, nämä raidetangon päät, ennen kuin irrottaa vanha. Joskus ne myy väärin. Katsotaan, lähteekö se tuolla pulttipyssyllä tuosta auki. Kyllä se lähtee. Se on helppo tällä ottaa, että niin kiintoavaimella kun niitä ottaa, niin tahtoo olla, että se kyllä sen silläkin saa, ei siinä, mutta onhan tämä niin kuin vaivaton tuolla irrottaa. Nyt se pitäisi sitten napauttaa tämä pois tästä. Mullahan on ulosvetäjäkin siihen olemassa. Täällä on näitä ulosvetäjiä täällä alalaatikossa. Ai, mä oon nyt vähän sekaassa.
putkileikkuri, mutta... No tossahan on... Tossahan on semmonen. Elikkä tuota... Tämä laitetaan tohon... Hankala... Tohon noin. Ja tossa on tommoset... Tommonen haarukka, niin ne haarukan piikit tulee tonne väliin, tonne kumeen ja tuon väliin. Ja sitten taas tämä yläosa, kun tuota ruuvataan, niin se painaa se irti tuo. Kokeillaan sitä. No niin, nyt se on siinä sitten paikallaan. Paikallaan tuo ulosvetäjä. Pikkusen tuo jarrusatula tuossa on edessä, mutta... Aatosko, mistä tätä nyt kuvata, että se näkyisi? Nyt mä pystyn tuosta pultista, niin pistän tuohon sopiva hylsyn tuohon, niin, tuota, niin taas tuolla pulttikoneella ampumaan tätä sitten irti. Katsotaan, miten käy. No niin, jännitystä itselle. Kyllä me yleensä nämä on nämä lähtenyt, mutta katsotaan nyt tuosta vaan sitten. Noin. Sehän poksahti niin kuin ainakin, mikä se on se et siinä filler-dillerissä, kun se vetelee näitä irti. Siellähän ne on etukäteen irrotettu, mutta tämä on ihan suora lähetys. Ei pysty leikkaamaan. No niin, nyt mä käännän tuosta tämän vaan irti ja uutta tilalle ja sitten toiselle puolelle. Rengas kannattaa tietenkin panna paikalle ja jarrusatula tuohon takaisin. Kattokaas, tämä oli helppo. Helppo tässä on. Oota, nyt mun pitää laskea ne kierrokset. Muista laskea ne kierrokset. Eli yksi. Näin. Kaksi kierrosta. Kolme ja niin edespäin. Neljä. No minäpä otan pois ja irrotan. Kuka tuota pyörittämistä jaksaa katella. Neljä kierrosta on nyt. Kymmeni. 11, 12, 13 ja 14. Noin. Se on siinä, missä se oli se edellinenkin. Ei pitäisi tarvia, tai ei tarvitse alkaa aurauksia säätelemään. Nyt mä pistän vaan tämä. Tässä onkin sitten, tässä ei ole sokkaa. Tässä, tämä on nailonlukitteinen mutteri tämä. No, ei nämä näitä näe. Tämä on tämä vähän tämmöistä. No. Nailon lukitus kuitenkin. Ja nyt mä pistän vaan tuon sitten takaisin paikalle ja tämän täältä ja tuonne. No, kameran kanssa on vähän hankalaa, mutta se menee siihen ihan helposti tuohon paikalle. Ja sitten minä ruuvaan ruuvin kiinni ja kiristän tuon lukitusmutterin, niin se on siitä. Tämän minä vielä näytän. Mä yleensä sitten tuon kiilaan tuon tunkilan nostan tuolta varovasti tuolta pohjasta tämän pallonivelen tuohon paikalleen. Niin nyt kun tuota mutteria lähtee kiristämään, niin varsinkin kun siinä on tuo nailon lukitus, niin se lähtee mielellään pyörii tuo läpi tuolta pallonivelestä ja sitä et pietä millään kiinni. Niin nyt kun mä sen tuolta alhaalta päin nostan niin kuin ylöspäin tuohon kartioon. Siinä on kartio tuossa. Missäs mulla täällä on se vanha? Siinä on pieni kartio tässä. Tuo lamppu koko ajan. Tässä ei ehkä näy tässä. No näkyy se tässäkin. Tuossa on kartio, niin se puree siihen kiinni sitten. Tämä oli ihan väliä tämä. Täällä on vettäkin täällä vanhassa nivelessä. Että ei ne katsastusinsinöörit kyllä turhaa. Ja nämä on tämmöisiä turvallisuuteen liittyviä vaikuttavia asioita oikeasti nämä raidetangon päät, että se on hyvä tuo katsastus näin vanhojen autojen osalta kerran vuodessa. Että tämähän on tammikuussa viime vuonna katsastettu ja siellä ei vielä ole ollut ilmeisesti väljyyttä. Nyt oli molemmilla puolin. Joo, niin toi kannattaa tosiaan toi niin kiilata tunkilla tuolta alta tuo nivel kartionsa ja nyt mä pystyn se ruuvaamaan helposti kiinni toivon mukaan, että se ei pyöri tuossa kartiossa.
No niin, siellä nyt on kiristetty ja tuo onnistui ihan hyvin tämän kiristäminen. Minä vielä aina varmistan sitten kiintovaimella, jos mä niin kuin nyt mä tulla pulttipyssyllä vein, niin mä varmistan nämä vielä kiintovaimella, että ne on varmaan kiinni. Ja toi tietenkin pitää, tai laitoinkin jo kiintoavaimella kiinni. Kahdella. Toisella pidetään tuosta vastaan ja toisella tuosta vastaan näin ja sitten tällä toisella kiristetään tuosta. Se on siinä. Ja ihan saa reilusti vetää, että se pysyy kiinni. Ja nyt se on hyvä, turvallinen ajella ja katsastusinsinööri hyväksyy sen ja on tyytyväinen, että on tehty mitä on käsketty. Ja auto-omistajakin voi olla tyytyväinen. Vielä sen verran tämä homma, että niin, kun mä otin tuon jarrusatulan, nostin pois tieltä vaan siitä. Sehän ei joku kahdella mutterilla kiinni. Niin nämä liukutapit, minkä varassa tuo jarrusatula liikkuu, niin ne kannattaa aina katsoa, että ne liikkuu sitten. Nämäkin liikkuu, mutta kyllä nämä on jo pikkusen jumittuneet. Mä en muista, kun mä tästä joskus nämä käyttänyt auki, uudet palathan tässä on näkeepi, erkkikin ja jarrulevykki on aika suhkot uudet, niin mä meinaan vielä sen tehdä, että mä nämä käytän tästä irti, nämä tapit ja putsaan ne, ja ne lähtee vetämällä pois. Ja sitten laitan siihen uuden jarruvaseliinin niin tappiin, niin ne liikkuu taas, ei tarvitse niistäkään huolehtia sitten vähän aikaa. Kun kerran jarrupalat on uudet ja jarrulevykki, niin tämä pitäisi mennä nyt sitten sinne seuraavaan katsastukseen näiltä osin ihan helposti. No niin, nyt on jarrusatula nostettu paikalle, eli tuossa on ne liuut. Ja ne on nyt käyty läpi, ne liukuu hyvin ja sitten pannaan vain jarrusatula takaisin paikalle. Tässä on semmoinen vaara nyt, mä tulin mieleen vaan, että tämä menee näin hyvin tämä homma, niin sitten YouTubesta niin tämä Ville Dealeri, mikä se on, joku Brev vai mikä se on se, pomo siinä, niin se huomaa, että tuollahan se asentaja on ja soittaa mulle tietenkin, että tuukko, niin siinä menee edillä työpaikka ja sitten en kai minäkään kerkiäisi joka paikkaan. Se on tietenkin, että jos se tulee tänne kuvaamaan, niin se on eri asia, mutta täytyy semmoisilla ehdoilla sitten, ettei tarvitse tästä lähteä. Olihan ne siellä Amerikassakin tekemässä niitä hommia. No mä kiristän nyt, kun mä löydän se kiintovaimen. Mulla edillä ei kyllä koskaan mene kiintovaimet hukkaa, sen minä olen huomannut. Mulla ne tahtoo aina mennä. Mulla ne tahtoo mennä. Joo, mutta tämä alkaa olla valmis. Mä pistän nuo kaksi mutteria ja pulttia kiinni ja kiristän ne ja renkaan paikalleen. Niin se on, tämä puoli on valmis ja toisen puolen mä teen ihan samanlailla, mitä tein tämänkin. Tässä meni, mä tulin tähän, niin se oli kello mun mielestä 7. Ja mä oon tässä ollut niin kuin, eli että mä ajoin auton sisälle ja tunkkasin tämä ylös ja niin tunti tässä nyt meni tämmöisellä vaikka, nopeampaakinhan tämän saa jos haluaa, mutta kun tässä ei ole kilpailua, niin mä nyt tein tähän aikaan. No niin kuin vaan, että jos joku näitä ei ole tehnyt ja haluaa miettiä, että ei toi tuon kummempi ole, ja toi on periaatteessa joka autossa samanlainen toi systeemi. No niin, palaillaan. Kiitoksia katsojille ja tämmöinen video tällä kertaa nyt tehtiin, että ei ole edes setoria, että tämähän meni ihan taavetista. Minä nyt kuitenkin otan vielä kuva, niin ei totuus unohdu. Ja raisustakin voisi vilimata vähän se. Raisu ottaa tässä kevät aurinkoa. Jees, ja Terri ottaa talvipakkasia. Kyllä sitä lunta on taas. Viime yönäkin on sataa. Okidoki.